Oikein hyvää päivää sinulle, ystävä. Olemme Astu tarinaan ohjelma äärellä. Tänään astumme hyvin mielenkiintoisen vieraan tarinaan. Hän on vieras, jota voisin kutsua suurlähettilääksi, Suomen suurlähettilääksi. Hän omalla alueellaan on aivan ainutlaatuisessa palvelutehtävässä. Hän on kiertänyt yli 40 eri maassa ja edustanut Suomea hyvin erikoisella tavalla. Hänen elämästään on kirjoitettu 2 kirjaa, jotka on käännetty 7-8 eri kielelle. Hänen elämästään on myöskin elokuva, ja tuo elokuva on hyvin koskettava kuvaus suomalaisen lapsen ja nuoren elämästä joitakin vuosia sitten tässä maassa. Tämä mies on Kyösti Erkinkorpi. Tervetuloa, Kyösti, ohjelmaan. Kiitoksia. Tämä sinun elämäntarina on äärettömän koskettava. Tämä on äärettömän raju. Ja tässä on hyvin voimakas sanoma jo yhteiskunnallisesti tälle päivälle. Me hetken kuluttua jutellaan tästä vähän enemmän, mutta mitä kuuluu Kyösti Erkinkorven elämään tänä päivänä? Kiitoksia kysymästä. Kuule, olen pysynyt suhtkoht terveenä ja elämä hymyilee, on tasapainosta. Avioliitto on kunnossa, koti on kunnossa. Ja sillä tavalla olen hyvin onnellinen. Myöskin vielä sen lisäksi, etten ole tarvinnut kiikustuoliin jäädä istumaan peukaloita pyörittämään, niin saan toteuttaa sitä Jumalalta saatua kutsumusta ja kierrän vielä eri vankiloissa puhumassa ja eri seurakunnissa. Joo, täytyy sanoa, että sä oot aika freshin näköinen, että tuommoinen tyylikäs, mutta komea ja nuori mies. Kiitoksia. Ja kun ottaa huomioon siitä, että sinulla on aika rankat taustat, oot nimittäin Savosta lähtöisin, luin tästä kirjasta, että Savossa lapsuuden elänyt, mutta niissä tilanteissa sitten elämässä oli monenlaisia vaiheita. Sä oot varakkaasta perheestä lähtöisin. Minkälainen perhe sulla oli? Joo, mun isä oli rakennusurakoitsija ja sodan jälkeen oli paljon rakentamista ja työllisyyttä, ja mä olen sodan jälkeen syntynyt suuren ikäluokan kavereita. Asuttiin Valkeiselammen rannalla keskellä kaupunkia hienossa isossa talossa, ja sillä tavalla oli ulkonaisesti kaikki hienosti. Äiti oli valtiotieteiden maisteri koulutukseltaan, ja kyllä mä jo pikkukunnina sain kuulla sinfonioita kotona, ja viulua soitettiin ja tällä tavalla, mutta kuitenkaan se oli vaan kulissi. Kaikki romahti sitten, kun mä olin 6-vuotias ja sisareni oli 8-vuotias. Kaikki romahti, kaikki hajosi käsi. Sanopa, tuo kuulostaa jollakin tavalla tutulta myöskin tähän päivään, että ihmisillä on hirmu tärkeää, että kulissit on kunnossa. Mitä Kyösti noiden kulissien takana tapahtui sitten ja mitä se oli pienen pojan elämällä? No kato, se oli niin rajua, että sitä ei ole oikeastaan voinut sisäistää ja käsitellä kuin vasta ihan vanhempana miehenä. Mun isä alkoi alkoholisoitumaan ja ryyppäsi rajusti. Ja meillä oli aina ukkoa ja akkaa kuin ketun nenää siellä hienosta kodissa. Ja mä näin, tiedätkö, pienestä lähtien sitä tappelua ja riitelyä ja rikkinäisiä pulloja ja perkeleitä ja kaikkea väkivaltaa. Että mä kasvoin semmoisen väkivallan keskellä. Mun isä oli sodasta tullut, hermonsa menettänyt, niin hän ei kestänyt mitään. Ja sitten kun se otti viinaa tarpeeksi, niin helvetti pääsi irti. Mä olin 6-vuotias, jouluaikaa elettiin, niin isä tulee 4 ukon kanssa kotiin ja alkavat juopotella, niin kohta lentää viinapullot seiniin ja lyödään ukkoa päähän viinapullolla ja veret valuu ja sitten isä ottaa aseen, pistoolin ja näitä ukkoja lähtee ovista ja ikkunoista karkuun sieltä, niin siitä se sitten raivostuu, tiedätkö, ja alkaa hakata minua ja mun siskoa semmoilla paksulla metallisella sotilasvyöllä. Se sitoo lujasti sen tuohon nyrkkiin se sotilasvyö ja se metallinen solkipää jää roikkumaan ja sillä alkaa hakata, tiedätkö, meitä lapsia. Äiti juoksee siihen väliin ja ottaa minut ja mun siskon tuohon syliin ja yrittää juosta keittiön kautta karkkuun. Ja me ollaan ne keittiön ovella, niin isä saa meidät kiinni siinä ja tempasee sen oven lukko.
ja ottaa tiskipöydältä semmoisen pitkän leipäveitsen ja tempasee äitiä tukasta ja sillä leipäveitsellä silpoo meidän silmien eessä meidän äiti. Mä muistan, tiedätkö, vieläkin sen äänen, kun äiti huutaa, että älä tee näille lapsille mitään pahaa. Ja sitten me jouduttiin siskon kanssa lähtemään sieltä. Mä en ymmärrä, millä koululla me päästiin, niin juoksemaan. Siellä oli semmoinen kuin Niiralan kulman talo, niin sinne rappukäytävä ja pyöräkellariin. Ja siellä pyöräkellarissa sitten siskon kanssa josta vanhoista vaatteista ja mitä sieltä löydettiin, niin patterin viereen tehtiin sitten vuoteet. Ja siitä lähti mun elämä sitten lasten koteihin, sukulaisiin ja semmoiseen pompotteluun olin kuin joku katsoi semmoinen vaihtotavara, jota viskeltiin joka suuntaan. Että. Täytyy sanoa, että pienen pojan ei ainoastaan ruumiin se jäänyt jälkiä, vaan kun katsoo sua Kyösti, tajuaa myöskin se, että pienen pojan sieluun tuli haavoja. Ja tämä olisi ollut jo aika paljon tarpeeksi jokaiselle lapselle kokea tällaisia asioita, mutta ikävä kyllä se oli vasta alkua siinä soitossa ja siinä sinfoniassa, joka sun elämästä tuli. Sä jouduit koulukotiin ja kun sanotaan koulukoti, niin sehän kuulostaa tuollaiselta hyvin kauniilta paikka, jossa kodinomaisesti opiskellaan. Oliko koulukodit sellaisia? Se on aivan niin kuin harhaanjohtava niin kuvaus siitä. Se oli siihen aikaan 59 vuonna 60, niin se oli kasvatuslaitos. Ja sinne tuotiin tämmöisistä rikkinäistä kodeista jo valmiiksi rikkinäisiä poikia 8-vuotiaasta aina 18-vuotiaaseen asti. Ja meitä oli yli 150 tämmöistä kaveria siellä. Sä olit 13 koko silloin? Mä olin 12. Joo, kun mut vietiin sinne. Ja... No minkälainen oli ensimmäiset päivät tuolla? Saitko heti kavereita ja päästikö sisään tuohon koulukotikulttuuriin? No koulukotikulttuuri alkoi meillä siitä, että meidät lyötiin ensin semmoisen peltiseinäisen putkaan yksinäisyyteen. Pidettiin viikko siellä ja sen jälkeen vasta siirrettiin sinne taloon, missä meitä oli 20 miestä samassa niin kuin tämmöisessä makuusalissa. Siellä meillä oli pakkotyötä, puolipäivää pakkotyötä ulkona pelloilla, metässä, talvella, tukkeja kaadettiin ja ajettiin ja vahdit kulki, niillä oli tämmöinen ratsupiiskainen, jolla ne mätki saappaa varteensa. Ja semmoisen peloon ja uhkan ja sen väkivallan niin kuin pelossa koko ajan tehtiin. Ja taas sitten puolipäivää töitä ja puolipäivää koulua. Ja sitten siellä rangaistiin sillä tavalla, jos et sä ollut kuulijainen, etkä nöyrtynyt siihen järjestelmään. Niin minutkin sidottiin ranteista remmillä kiinni kanslian pöytään ja riisuttiin paita pois ja tuommoisella sormenpaksuisella rottinkikepillä hakattiin selkään niin paljon, että sieltä tuli veri. Ja sitten katos, kun mä en itkenyt, niin se ukko hakkas vielä lujempaa ja huusi, etkö sä kakara es kuule osaa kuule itke. Niin tiedät sä, että tänä päivänä, jos silloinkin moneen lapsen kohdalla itku kuule nielastaan, se jää tuohon kurkkuun. Se ei enää tule ulos. Ajattelee tämmöinen, tuntuu niin kuin Suomeen ja sivistysvaltio aika vieraalta ajatukseltakin, mutta sä olit aikas uhri ja se oli ajan tapa. Miten sä ajattelet, mikä olisi tänä päivänä, jos ajattelet, palataan hetken kuluttua sun tarinaan, mutta mikä olisi nuorten suurin tarve? Mitä sä ajattelet, mikä oli pienen nuoren Kyöstin suurin tarve niissä hetkissä? No vankeinhoidon ylijohtaja, edesmennyt ylijohtaja K.J. Long, kun minusta tuli hänen hyvä ystävänsä sitten, niin hän sanoi tällä tavalla, että kuule Kyösti, minkä tähden Kakolassa on niin paljon nuoria miehiä istumassa, vankeustuomioita, kuritushuonetuomioita, sen tähden, kun ei ole lapsena saanut istua isän polvella. Joo. Läheisyys. Puuttuu vanhemmuus, puuttuu turvallisuus ja sitä väkivallasta ja siitä jengiydestä, siitä tuli sitten se perhe. Joo. Ja siitä tuli se käyttäytyminen ja ne tavat. Tämä
yhteisö sitten ne tulijat omanaan. Ja siellä oli sellainen laki, että syöt tai tulet syödyksi. Ja lyöt tai tulet lyödyksi. Siellä piti saada se asema. Joo. Ja sitä ei saatu, tiedätkö, millään oikeastaan muulla kuin väkivallalla. No mitä sä, mun on pakko tähän hetkessä pysähtyä. Mitä sä haluaisit sanoa, jos sä saisit muutamalla sanalla sanoa, että mitä tämän päivän todellinen miehekkyys ja isyys on? Mitä nämä nuoret tarvii? Sä näet tänä päivänä, nuorilla ei ole oikein kunnioitusta, monta kertaa mennään, tehdään mitä vaan, niin mikä on sun näkökulma? Sä teet työtä eri maiden vankiloissa, näet niin kuin tosi laajasti tämän, oot tehnyt työtä, niin mikä olisi sun sanoma isille ja kasvattajille, jotka tänä päivänä on tässä meidän vaikutusalassa? Kyllähän se lähtee siitä vanhemmuuden esimerkistä. Tästähän se lähtee. Me olemme nuorille esimerkkejä. Nuoret ottavat mallin jostakin. Jos me emme osaa olla heille miehen malleja, siinä tarvitaan pehmeyttä, hyväksyntää ja ennen kaikkea rajatonta rakkautta. Kyllä. Vilpitöntä. Joo. Ja myöskin lujuutta. Lujuus ei ole kovuutta. Joo. Ja selviä rajoja. Kun mä pidän vankilassa kokouksia, oli se sitten kakolla tai kikolla, niin tiedätkö, minä laitan esimerkiksi siellä ne pojat istumaan selkäsuorana. Joo. Ristutte selkäsuorana, te olette nyt kirkossa. Joo. Ja sitten kun ne tulee lippahattu päässä ja tällä tavalla rönöttelemään, mä sanon, että lippahatut pois, nyt kunnioitetaan Jumalaa. Ja ne heti asettautuu. Ja kun kirkon tilaisuus loppuu, ne tulee kädestä pitäen kiittämään. Hei. Eli he heti käsitti, että minusta välitetään. Joo. Oikealla tavalla. Joo. No, tämä kasvatuslaitos kasvatti sua sillä tavalla, että sä tulit viettämään seuraavat 10 vuotta suomalaisissa ja oliko ruotsalaisissakin vankiloissa. Ja tuo vankilaelämä otti otteja. Se, mikä sussa on aika erikoista, niin sulla on yhteys ollut presidentti Kekkoseen, presidentti Koivistoon ja molemmilta oot saanut armahduksen, mutta vasta kolmas armahdus niin kun rupesi vörkkimään sun elämässä, niin minkälaista oli tämä vankila-aika ja miksi nämä armahdukset ei toiminut? Sait niin kuin mahdollisuuden, niin mikä oli siinä se pointti? Joo, se on hyvä kysymys. Ensinnäkin vankilassa täytyy saada se oma asema. Ja me saatiin se asema siellä kovalla treenaamisella ja sillä kovuudella. Eli hyväksyntä. Joo. Joidenkin täytyy hyväksyä minut, että minä saan oman asemani. Mä olin tavallaan yksi sen väkivallan esimerkki siellä vankilassa, ja se ruokki sitä minun itsetuntoa. Mutta kuitenkin jotkut ihmiset näki, että jos tuossa Kyöstissä on jotain syvällä hyvää, niin anotaan hänelle presidentin armahdus. Kuopion eräs erityisopettaja, joka tunsi minut hyvin, minun perheen, ja meni Kekkosen luokse. Hänellä oli suorat yhteydet Kekkoseen ja mä sain armahduksen. Ja kun mä lähdin Konnunsuon kuritushuoneesta sitten vapaaksi, niin vapaus huumasi minut. Joo. Sehän huumaa. Tiedät, että se pää menee sekaasi. Nyt pitää löytää taas se yleisö jostakin, joka hyväksyy minut. Ja ketä minä tunsin? Mä tunsin vanhoja rikolliskavereita ja kasvatuslaitoskavereita. Niin mä kuuluin sinne. Mä en ymmärtänyt kuuluvani jonnekin muualle. Mä kuuluin sinne ja siitä alkoi taas rikoskierre. Viinat, huumeet, rikollisuus ja rahaa piti saada jostakin. No mutta totta kai mä taas joudun linnaan. Lainkäsi oli niskassa ja vei vankivaunulla linnasta linnaan. Ja mä sain tietysti sitten tämän toisen armahduksen vasta uskoon tultuani, kun Jumala oli minut ensin armahtanut. Niin mä olin jo liittynyt Tukholma-Philadelphia-seurakuntaan, kun tulin uskoon. Ja minut kutsuttiin tänne Helsinkiin, Suomeen, Saalemiin puhumaan. Ja siellä törmäsin sitten Saalemissa entiseen Kakolan opettajaan, Yrjö Ropoon. Ja hän tuli sitten halamaan minua ja sanoi, halleluja, on se valtava kiitos asia, Kyösti, me ollaan paljon rukoiltu sinun puolestaan. Ja
kun me ystävystyttiin Yrjön kanssa, niin hän tiesi, että mä olin jo uskovaina miehenä saanut uusia tuomioita vanhoista rikoksista. Joo. Ja jouduin Kuopiossa linnaan. Poliisit sanoi, että kuule, täällä et enää jeesustele, sulla on kuule pitkät tuomiot edessä. Mm. Oli ryöstöä ja pahoinpitelyä ja muuta. Niin mä joudun tuomiolle ja sain uudet tuomiot ja vanhat tuomiot, pohjat laitettiin päälle. Ja tämä Yrjö Ropo meni sitten Koiviston luokse. Hänellä oli taas niinku sodan aikaiset yhteydet presidentti Koivistoon. Ja mä sain presidentti Koivistolta armahduksen. Myöhemmin. Eli kolmesti armahdettu mies, mutta mä palaan tuohon keskimmäiseen armahdukseen, joka tosiasiassa muutti sun elämä, eli sä sait anteeksi sen, ne teot ja muut, niin se on aika erikoinen tarina, kun sä Tukholman kadulta ammattirikollisena astut pyhäkouluopettajien koulutustapahtumaan. Joo, se oli aika erikoista, kyllä. Mutta sitä ennen edelsi, tiedätkö, ne sellaiset vaiheet, että Jumala alkoi kyllä kutsua minua. Multa oli kavereita tapettu ja yksi sellikaveri hirti itsensä samassa sellissä, missä mä olin. Ja kyllä mä se prosessi alkoi niin kuin mun sisimmässä, että minäkin saatan kuolla kuin kulkukoira tuolla kadulla. Mä sain yhdeltä vanhalta mieheltä Tukholmassa, Philadelphia, tai tuolla Hallundassa, niin semmoisen pienen lentolehtisen. Ja hän kutsui, että kuule suomalainen, saatana on pettänyt sinua rajusti. No näin oli tapahtunut. Ja hän kutsui, että tule tuonne Philadelphia-seurakuntaan kuuntelemaan evankeliumia. Jeesus voi muuttaa sun kohtalon. Ja tiedätkö, mä otin sitten yhden Kakolan kaverin mukaan. Eikö aika ihmeellistä, että mä en osannut siellä rikollismaailmassa pelätä. Mä olin menettänyt semmoisen pelon tunteen. Mutta kun mun piti astua kirkkoon, hirmu pelko tuli, niin mä otin yhden Kakolan kaverin mukaan. Mä olin, että kuule, lähde mun mukaan, että mä menen tuonne Philadelphia-seurakunnan kirkkoon. Kilpimies oli mukana. Niin. Niin tuota se sanoi, joo, pitäähän miestä auttaa, kun hätä on. Ja niin me istuttiin siellä Tukholman Philadelphia-seurakunnassa, tiedä, viimeille penkille. Mulla oli hartioilla asti pitkä tukka ja viikset roikku ja pumpuhaulikko kassissa ja pistoli taskussa. Ja siellä mä istuin, katoin ja mulkoilin, että mitä näillä on sanottavaa. Mutta siellä Jumala oli kohdannut minua siellä jo edellisessä tässä vanhan miehen tapaamisessa. Mä yöllä, tiedätkö, rojahdin tämmöisen puiston penkin viereen, Medborgia Platsenin puistossa, ja luin sitä lentolehtistä. Ei mua kukaan osannut opettanut rukoilla. Siellä mä laitoin kädet ristiin ja luin, tiedätkö, sinne polvillani sitä lentolehtistä. Vaikka tänä syntinen ovat veriruskeat, tulevat ne lumivalkeiksi. Sitten siellä lukee Jeesuksen Ristuksen veri, puhdistaa teidät kaikesta synnistä. Niin siinä, kun mä puiston penkillä olin, niin mä päätin, että mä menen tuonne Philadelphia-kirkkoon. Ja niin me mentiin sinne Döbeskaattanille tämän kaverin kanssa. Ja muistan elävästi, kun siellä tämä saarnamies Rahnasto niin julisti, että sinä, joka oot nyt elämän karhunkierroksessa kiertänyt, niin tulee tänne alttarille. Me rukoillaan sun puolesta, julistetaan sulle synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Mm. Ja mä sanoin tälle kaverille, että mä lähden tonne. Niin tiedätkö, se vielä taputti mun selkä, että se on kyllä hyvä ratkaisu. Tee näin. Itse jäi sinne penkkiin. Ja mä menin. Ja se oli mun elämäni ratkaisu, käännekohta. Ja sitten alkoi ihan uudenlainen seikkailu sinun elämässä. Niin kuin kerroit, niin sitten tuli vanhoja juttuja ja niistä armahdettiin, mutta siinä välissä sä olit tavannut elämäsi tärkeimmän ihmisen. Eli Tukholmasta löytyi Kaisa-niminen tyttö, jonka kanssa teillä niin kuin ladut yhtyivät, jos noin kaunista kieltä. Mitä Kaisa sulle merkitsee? Kaikkea silloin. Jumalan tuota lisäksi kaikkea. Ymmärrät itsekin, että jos ihminen on koditon, kiertolainen, mierolainen, tienkulkija, niin löytää rakkauden ja hyväksynnän, tasavertaisuuden, eikä tartu johonkin menneisiin asioihin tekoihin, vaan näkee jotain uutta, niin siinä yhteydessä Jumala antoi minulle hyvän vaimon ja kodin. Ja
Jumala on myöskin erikoisen huumorin tajunen. Kaisa oli postivirkailija ja hän hoiti kansainvälistä rahaliikennettä siinä postissa. Eräs nutturabainen uskovainen mummo sitten yritti valistaa Kaisaa ja sanoi, että kuule Kaisa, varo tuota miestä, se on mahoton gangsteri, että sillä on semmoinen suunnitelma, että se menee sinun kanssa naimisiin ja sen jälkeen se ryöstää sen postin. Ne. Mutta ei ole tarvinnut tällaisia suunnitelmia tehdä. Joo, se on kuin Rosvo-Roopen tarina, että ommeltiin vähän sydämen kuvioita kiinni. Mutta otin sen sen takia, että ei ainoastaan käden päälle paneminen ja se julistaminen, vaan sä tarvitsit ihmisiä, jotka auttoi, jotka tuki, jotka oli rinnalla, jotka rohkasi, jotka näki hyvät ja huonot päivät. Ja ilmeisesti sulla sellaisia ihmisiä siinä elämänvaiheessa oli. Kyllä oli, joo. Aivan ensimmäiseksi, ennen kuin Kaisan tapasin siellä, niin Jumala johdatti minut mustalaisten kotiin. Joo. Se oli aivan erikoinen siunaus. Siellä oli tuttu mustalaisperhe ja he ottivat minut kotiinsa. Ja siellä minä sain tasoittautua ja rauhoittautua ja katella aivan uudesta kulmasta elämääni. Sitten myöhemmin vasta noin vajaa vuoden kuluttua, kun olin vuoden kuulunut jo Philadelphia-seurakuntaan. Ja olin 3 vuorotyössä siellä yhdellä kumitehtaalla ja maksoin vanhoja rötösvelkoja ja näin, niin sitten löysin Kaisan sieltä pyhäkouluopettajien koulutuspäiviltä. Minä kävin jokaisessa kokouksessa siellä kirkossa. Mulla oli valtava Jumalan sanan nälkä ja sen yhteyden kokemisen nälkä, että tämä kaikki niin kuin auttoi minua. Ja Markku Vuorinen kirjoitti sun elämästä tämän kirjan Rundi, joka on käännetty 7-8 eri kielelle. Ja sanoisin, että sen verran on vankiloissa saanut vierailla, että tämä on yksi vankiloiden luetuimpia kirjoja. Tämä on selviytymistarina ja sä et ainoastaan lähettänyt kirjaa, vaan sä kierrät itse vankiloissa. Ja jos ymmärrän oikein, sua on eri maiden vankilaviranomaiset myöskin kutsunut yhteistyöhön. Kerrotko ihan tästä vankilatyöstä ja miksi vankilatyötä pitää tehdä tai miksi sitä kannattaa tehdä? Joo. Ensinnäkin Koji Long, vankeuden edesmennyt ylijohtaja, meistä tuli ystäviä, niin hän antoi minulle erikoislupaa kirjan, jolla kiertää Suomen eri vankiloissa. Ja kun mä menin Suomen vankiloihin, niin ne kaverit, jotka siellä olivat olleet minun kanssa, niin tulivat kirkkoihin, juhlasaleihin, ja ne tuli ihan lähelle, ne oikein nuuskivat, että kun eräskin kaveri sanoi, että kun se tuoksuukin niin hyvälle, niin se elämän muutos oli niin raju, että kymmenet ja kymmenet vankikaverit tuli uskoon, ja elämä rupesi muuttumaan. No jo yhteiskunnallisesti, myöskin ajatellen, onhan se valtava taloudellinen voitto, kun lasketaan vankipäivien kuluja, mutta ennen kaikkea yhden miehen pelastuminen rikoskierteestä vaikuttaa vähintään 4-5 hänen lähiomaiseensa. Eli siinä ei pelastu aina taas tämä yksi mies, vaan siinä saattaa pelastaa perhekunnat. Ja tämän takia vankilatyötä on äärettömän kiitollista tehdä, nähdä ihmisten elämän muuttuminen. Ja sä kierrät eri puolilla ja eri maissa. Miten nämä yhteydet ulkomaihin eri puolille maailmaan niin on avautunut? Ne on sillä tavalla avautunut, että oikeusministeriö antaa minulle aina sellaisen suosituskirjeen, jossa kerrotaan hieman minun taustasta, minun työstäni ja sitten siitä, että minä nautin oikeusministeriön täydellistä luottamusta. Ja siinä on vielä englanninkielinen sitten loppukaneetti, että pyydämme, että annatte kaiken sen avun Kyösti Erkinkorvelle, kun hän vierailee teidän maassanne ja teidän vankiloissa. Joo. Kun me Venäjällä esimerkiksi mentiin neuvostovalla aikana, niin ministerin tasoherrat, KGB-everstit ja nämä tuli meitä hakemaan. Ja me istuttiin tällä tavalla siellä Tsaikan takapenkillä ja raamattulasti tuli siellä perässä ja mentiin vankiloihin. Eli oltiin, niin kuin sanoit, todella suurlähettiläitä. Ja sain kuulla sellaisen, että sä olit yksi tärkeimpiä avainhenkilöitä avaamassa muun muassa IRRTVn kautta tehtävää lapsivankityötä. Kyllä, joo. Ja kyllä. Pukemassa, ei ainoastaan evankeliumia, vaan puette vankeja. Aineellista apua vietiin
vietiin myöskin lapsivankiloihin, ja mistä minä hyvin on kiitollinen olen saanut palvella Avainsanomaa, joka on nykyinen Hyvä Sanoma radio ja Avainmedia. Niin heidän kanssa kierrettiin paljon ulkomailla, Etelä-Amerikassa ja Romaniassa. Aloitin Romanian työn Venäjällä, myöskin IRTVn kautta sitten näitä lapsivankiloita sain olla avaamassa ja kiertämässä. Ja sun elämästä tehtiin myöskin elokuvaa, Rundi-niminen elokuva, joka oli ihan aikaansa edellä. Ja näytettiin televisiossa useita kertoja. Ja tarina elää edelleen, ja sä et enää niin nuori ole silloin, kun läksit työhön, mutta et sä vielä vanhakaan ole, niin mikä saa sut tekemään työtä ja miksi sä jaksat? Ja mulle sanoi yksi elinkautisvanki, sanoi, että kun hän katsoo niitä vanhoja kavereita, jotka on vuosikausia käynyt täällä vankiloissa, niin hän miettii, pakko tuossa on jotain olla, kun ne jaksaa. Miksi sä kyllä jaksat kiertää, miksi sä jaksat tehdä? Kyllä se motiivi tulee, tiedätkö, ylhäältä. Tässä työssä väsyy, mutta tähän työhön ja työn tekoon ei sillä tavalla väsy, vaan se on sisäinen polte, sisäinen palo. Minähän päätin, kun tulin uskoon, liityin Philadelphia-seurakuntaan, että jalallanikaan en astu enää ikinä vankila. Ne. Mutta kun Jumala alkoi puhumaan ja näyttämään minulle vankien elämästä taas sitä puolta, että miten siellä kaivataan ja odotetaan, niin kyllä se on se työn motivaatio Jumalalta tullut. Kyllä kun katsoo, Kyösti, sinun kyynelistä kosteita silmiä ja kuuntelee tarinaa, niin tietää, että se tulee syvältä sydämen sykkeestä. Ja mä sydämestäni kiitän, että jälleen jaot omaa elämän tarinaa, ja toivotan sulle oikein hyvää ja mielenkiintoista jatkoa tuossa mielenkiintoisessa työssä. Vie sanoma ja vie tarina mahdollisimman monille. Kiitoksia. Tässä kaikki tällä kertaa, ja ensi viikolla uudet vieraat ja uudet haasteet.